Tänään me illatestään kenellä tänään Aapelin tarina. Miten Aapeli on tullut tänään maailmaan? Aapeli on 17-vuotias poika. Hän on minun poikani, Antonin poika. Nimi Aapeli. Hän yleensä viittää mua oikein vastaan. Miksi hän juo näin energiajuomia? Myöskin pelaa paljon Fortnitea. Maailman sellaista. Ja muutakin tekee. Jää. Sitä millainen hän on. Niin on niin kala. Ruuneekiksi, sitten näkki leipä ja vesi. Miksi sinä aina olla niin mad? Sen isän kanssa. Poika, sä olet ite ja mad. Ei kun isä, sä olet ja mad. Mad. No okei, voi olla mad poika. Me heti huoneeseen sitä kotiarestia. Onko selvä? Okei, mene sit oman huoneeseen. Moi. Ja sitten Aapeli pitää pelata pesäpalloa. Ja sitten Aapeli tykkää pelata Fortnitea. Tämmösi tuli joo. Mulla tää tie vitonen. Tie vitonen. Tää on niin hyvä peli. Aimo paras peli. Yppisenkin pitää myöskin kokeilla näitä peliä. Antoni isän pitää myöskin kokeilla tätä peliä. Yeah! Ja Aapeli tykkää myös juoda Coca-Colaa. Yeah. Niin Aapeli on tämmönen rakastava itseään. Käy juoda Coca-Colaa jonne. Ja tykkää pelata paljon Fortnitea. Sellainen tyyppi hän on. Rakastava itseään. Mm-hmm.